Yeah, what did you do? Ei oo. Kiitos. Tuosta lehden. Olisi 4 euroa kappale. Anna mulle. No en mä nyt kiitos. Mä perehdytään. Mene. Mua kiinnosti kans. Teidän pikkuhiljaa. Mulla ei ole yhtään. Mikäs takia täällä on näin tiukka tunnelma? Kun tää on poliisiauto ja... Alkoi pullot lentele, kun me päästiin paikan päälle. Ah, jaa. Selvä. Päivän julkua. Saa tulet ja lähtee kaupungille möliseen. Suomen vastarintaliike taistelua sionismia, kapitalismia, marksismia ja monikulttuurisuutta vastaan. Älkää antako marksistien, vasemmistolaisten kontrolloida suomalaista keskustelua maahanmuutosta. Ottakaa keskustelu rohkeasti suomalaisten käsiin ja viekää se Suomen kaduille liittymällä Suomen vastarintaliikkeeseen. Vierailkaa sivuillemme patriotti.com. kasvaa ja eikö sen ilmeisesti myöskään motivoi siis sekä. Otatko sä videokuva? Joo. Et sä voi toisten ihmisten keskustelusta ottaa, se on salakuvaamista se. En mä keskustelua kuvaa, vaan torinäkymiä. Saa torilla kuvata. Mikä toi? Se on Onko sä ehokas? Onko sä ehokas? Olen. No, hyvä. Mitä aggressiivisemmin suomalaiset uskaltavat taistella valkoisen Suomen puolesta, sitä ahtaampana poraiset, anarkistit ja marksistit ovat. Porainen luottaa pelkoon, olet peloton ja hyökkää